body only has one purpose through the Holy Spirit. On, että ihmiskeholla on yksi tarkoitus vaan Pyhälle Hengelle. In this world, the ego uses the body for many, many things. Tässä maailmassa ego käyttää meidän kehoa moneen, moneen asiaan. And if you follow the ego, you will seem to get sick and die and have a pretty rough life. Ja jos seuraa egoa, sinä voit sairastua, kuolla ja elää aika hirvittävän elämän. If it was a computer, that is the default setting, sickness and death. Jos se olisi tietokone, niin se olisi ohjelmoitu sairauteen ja kuolemaan. But the Holy Spirit uses the body as a communication device. Mutta Pyhä Henki käyttää kehoa kommunikaatiovälineenä. To help you expand your perception. Laajentaakseen tietoisuuttasi, havainnointiasi. All the way to forgiveness. Koko matkan anteeksi antamiseen asti. Because forgiveness is like a big, almost like a blanket that goes across the whole world. Koska anteeksianto on kuin lakana, joka on koko maailman yllä. Seeing the world without judgment. Nähdä maailma ilman syytöstä. And so I had to let go of my career pursuits and my education pursuits. Minun piti jättää omat ammatilliset maalin ja opiskelun maalit. You're having fun. It's emotional. It's like Khalil Gibran right here. It's like to begin the process of undoing the ego and unlearning everything that you think you know. Aloittamalla prosessin egosta ja siitä, mitä luulit, että olit. Tai tiesit. So before everything was about learning, now everything is about unlearning. Ennen kaikki oli opettelemista, nyt kaikki on kaikesta opitun päästämistä irti. Before everything was about making something happen, now it's about allowing the spirit to, it's really about surrender. On kyse antautumisesta. Of not thinking that you know what anything is for. Ei ajattelemalla sitä, että mitä varten asiat ovat. So that the guidance of the spirit can direct you. Jotta hengen ohjaus voi näyttää suunnan. And your life becomes easier and easier and easier. Ja elämäsi tulee helpommaksi, helpommaksi ja helpommaksi. It's not like you have to figure out how to solve problems in the world. Ei se miten ratkoa ongelmia maailmassa. It's more letting go of thinking that you can control the world in any way. Se on enemmän siitäkin, että päästään irti, että voi kontrolloida maailmaa millään tavalla. And your emotions let you know how you're going. Ja tunteesi kertovat sinulle, miten asiat sujuu. When you feel the love flowing in your heart and your heart is wide open, you know you are tuned in to the Holy Spirit. Kun tuntee rakkauden sydämessään ja tämän rakkauden laajenemisen, tuntee olevan läsnä Pyhällä Hengellä. And when you find yourself analyzing and trying to figure out the world, you are locked up in the ego. Ja kun analysoit maailmaa, olet egon kahleissa. In the Course in Miracles, Jesus says, Ihmeiden oppikurssissa Jeesus sanoo, when you have learned to decide with God, kun olet oppinut päättämään Jumalan kanssa, all decisions become as easy and as right as breathing. Kaikki päätökset tulevat yhtä helpoksi ja oikeiksi kuin as if you had carried down a quiet path in summer. Ja ihan niin kuin kävelisit hiljaista polkua kesällä. There's a softness and a gentleness
and surrendering to the Holy Spirit. On pehmeys ja lempeys, kun antautuu Pyhälle Hengelle. You have lost your desire to be right about anything in the world. Olet unohtanut tahtovasi mitään. You've lost your desire to be right about anything in the world. Olet unohtanut tahtovasi olevan oikeassa mistään maailmassa. And you become like a twig floating down the river. Olet kuin oksa, joka ui jokea pitkin. You are just carried wherever the current takes you. Menet sinne, minne virta sinut vie. And so this is the direction of our lives. Tämä on meidän elämämme suunta. And really the direction of all of our lives. Ja meidän kaikkien elämän suunta. Because this is the only direction that really takes you into a sense of meaning. Koska tämä on ainoa oikea suunta, joka vie teidät tarkoituksenmukaisen elämään. Who you are in truth is the answer to every problem of the world. Kuka sinä olet totuudessa on vastaus kaikkiin maailman ongelmiin. This seeming world of complexity is really a cover over our true identity. Tämä näennäinen monimutkainen maailma on vain päällys meidän sisäisen maailmaan. Yeah. And we are told to be still and know that I am God. Ja meitä kerrotaan olemaan hiljaa paikalla ja tietämään, että olen Jumala. So we enjoy these gatherings as an opportunity to have a very deep interaction. Me pidämme näistä tapaamisista, koska nämä ovat syviä yhteisiä kokemuksia. We start with the presenting problems and any issues and concerns that are brought up. Me aloitamme siitä, jos on joitakin ongelmia tai kysymyksiä, jotka tuodaan esille. And we have allowed ourselves to be shown from the Holy Spirit that our mind need not be concerned with these things. Ja sitten me annamme Pyhän Hengen kertoa meille, että meidän mielen ei tarvitse murehtia näistä asioista. We're just living in a presence that carries us along moment by moment. Elämme hetkessä, joka vie meitä eteenpäin hetki hetkeltä. And then if an issue or a concern arises, that is met in this presence of love. Jos joku murhe tai sellainen nousee, sen kohtaa tämän rakkauden läsnäolo. And then the concern disappears. Silloin tämä murhe häviää. I like that. Pidän siitä. Yeah, well, actually, a story is coming to my mind when I first met David. Tarina tuli mieleeni, kun ensi kerralla tapasin Davidin. I'd never heard of the Course in Miracles. En ollut koskaan kuullut. But he gave me three pamphlets. Mutta hän antoi minulle. One of them, which is called "Purpose is the Only Choice." Hän antoi tällaisen kirjoitelman, että tarkoitus on ainoa vaihtoehto. Which is the only one we have translated in Finnish, by the way. Se on meidän ainoa suomeksi käännetty. And I took those with me on a 2-year trip around Europe that I thought was just 3 weeks. Vein nämä kolme kirjoitusta ympäri maailmaa 8 vuodeksi, vaikka luulin, että se oli vain 3 viikkoa. And when I decided to make my 3-week trip longer and throw away my ticket. Silloin kun päätin, että 3-viikkoinen matkani olisi pidempi ja heitin pois lippuni. I said to God, you better get me back home to America. Sanoin Jumalalle, että sinun on paras saattaa minut kotiin myös Amerikkaan. But first he had a plan for me. Mutta ensiksi hänellä oli suunnitelma minulle. Where I thought that I had to provide for myself. Missä luulin, että minun pitää ylläpitää omaa itseäni. He had to teach me that, No, that is way too arrogant. Hänen piti opettaa, että ei, se on aivan liian itsekästä. So he sent me to Switzerland.
joten hän lähetti minut Sveitsiin. Where the prices are very high. Jossa hinnat ovat hyvin korkealla. And my income was very low. Ja minun tulotaso oli hyvin alhainen. So I had to be open to help. Joten minun piti olla avoin avulle. You know, none of this I can take care of myself with my money in my bank account. Ei mitään sellaista, että voin pitää huolta itsestäni omilla pankin rahoillani. I thought I could only stay there for a couple of days with the prices of $5 for a can of Coke. Ajattelin, että voin olla siellä vain pari päivää, kun kokistelki maksoi $5. And he said, no, no, no. Hän sanoi, ei, ei. And he sent angel after angel to me to take care of me for 3 months. Ja hän lähetti enkelin toisensa jälkeen pitämään minusta huolta 3 kuukaudeksi. So that I could read this pamphlet, Purpose is the Only Choice. Joten voisin lukea tämän kirjoituksen, Tarkoitus on ainoa mahdollisuus. In English. And have all of these actually mystical experiences with letting the world be undone. Ja saada kokea näitä mystisiä kokemuksia siitä, miten maailma avataan. It was the beginning of not even having to know where to go or what to do. Se oli alku siitä, ettei tiedä mitä tehdä tai minne mennä. But just put out a prayer so that my mind was open to be shown. Mutta vain rukoilla avoimesti ja avata mieleni sille, että minulle osoitetaan tie. And all I had to do was say yes to what was presented. Ja ainoastaan minun piti sanoa kyllä. Like the movie Yes Man, have you seen Yes Man? Niin kuin elokuva Yes Man. The whole movie. 3/4 of the movie he just has to say yes to whatever is presented because he's so saying no normally. 3/4 tästä elokuvasta päähenkilö sanoo kyllä kaikille asioille, koska ennen hän sanoi kaikille ei. Well, that was a phase for me. I didn't have the discernment to say no, so the spirit just made me say yes. Tämä oli yksi vaihe minun elämästäni, niin minä aina joudun sanomaan kyllä. Even when I had an opportunity to get engaged to an Albanian girl. Vaikka minulla oli mahdollisuus mennä naimisiin albanialaisen naisen kanssa. I said, I don't know God, what's your will for me? Sanoin, en minä tiedä Jumala, mikä on sinun tahtosi minulle. Well, the next day 10 missionaries showed up from America. Seuraavana päivänä 10 lähettilästä tuli Amerikasta. And offered to take me around Europe for 3 weeks, all expenses paid trip. Sanoivat, että he veisivät minut Euroopan ympäri 3 viikoksi. 3 weeks. Kaikki maksettuna. They said they loved what I was doing in Albania. He sanoivat, että me tykkäsimme siitä, mitä teit Albaniassa. We want to learn from you. Me tahdomme oppia sinulta. So I said yes. Joten sanoin kyllä. And that was a no to the Albanian girl. Ja se oli ei sille naiselle. But through a yes. Mutta kyllä kautta. Otherwise I might have said yes. Muuten olisin sanonut kyllä. So the Holy Spirit knew where my mind was at, so I didn't get too messed up. Joten Pyhä Henki tiesi, missä minun mieleni on, etten liikaa sekoaisi. Years later, the same Albanian girl wrote to me, and she did end up getting married. She found a husband. Vuosia myöhemmin sama albanialainen tyttö kirjoitti minulle ja hän meni naimisiin. Hän löysi miehen. And I ended up getting married. Ja minäkin menin naimisiin. So to someone else. Toiseen ihmiseen. So she said to David, you did it, you broke him, you got him married. Joten hän sanoi Davidille, sä teit sen, sä teit sen, sä sait hänet menemään naimisiin. Everything is a good story. Kaikessa on hyvä tarinansa. But after this 3 weeks, mutta tämän 3 viikon jälkeen, I was like, what next, Holy Spirit? Olin, että mitä seuraavaksi Pyhä Henki? And again, the two friends, missionaries, walked up to me and said, God put it on their heart to buy me a ticket back to America. Ja taas nämä samat ihmiset tulivat luokseni ja sanoivat, että Jumala sanoi meille, että ostamme sinulle lipun Amerikkaan. And it wasn't until I was on the plane. Ja oli vasta, kun olin lentokoneessa. Where I remembered my prayer of 2 years before that said, better get me home. Kun muistin tämän rukouksen, olin tahtonut päästä takaisin kotiin. And I was like, holy you know the word. Niin, olin sanomassa, voi Pyhä. And that's the kind of planning, that's the plan that the Holy Spirit has for us. Time is not important. He has tällainen suunnitelma Pyhällä Hengellä on meille. Ajalla ei ole merkitystä. There are no problems. Ei ole ongelmia.
And it's very practical because, you know, we travel around the world with a very tight schedule every year. Tämä on hyvin käytännöllistä, koska matkustamme ympäri maailmaa hyvin kiireisellä aikataululla joka vuosi. And a lot of people ask, how do you do this? How do you plan? How does all this orchestration happen? Ja kaikki ihmiset kysyvät, miten te teette sen, miten te suunnittelette tämän kaiken. And it's very simple for us when we ask the Spirit to guide us in everything in our lives. Tämä on hyvin yksinkertaista, pyydän Pyhää Henkeä osoittamaan meille suunnan kaikessa. He actually tells us where to go and when. Hän kertoo meille, mihin mennä ja milloin. And when to book the ticket. Ja milloin ostaa liput. And I remember Dave and I, one of the round the world trip a couple of years ago, we just booked all the tickets in one day. Ja muistan kerran, kun maailman ympärysmatkaa Davidin kanssa, me ostimme kaikki liput yhtenä päivänä. And 6 months later we just started to travel, but we put all the thoughts behind after we followed the Spirit. 6 kuukautta myöhemmin aloimme matkustaa, mutta olimme laittaneet kaikki nämä ajatukset tämän matkan taakse. So it's a very practical way of just listen and follow. Tämä oli hyvin käytännöllinen tapa vain kuunnella ja seurata. And trust. Ja luottaa. Trust is leading our way. Luottaa polkuun, joille meidät ohjataan. Yeah. Yes, as little children, we had to trust our parents for survival. Pieninä lapsina meidän piti luottaa meidän vanhempiin. And then, as we become teenagers, we start to think for ourselves and start to feel out our ambitions for our future. Kun tulemme teini-ikänä, alamme ajattelemaan itsestämme ja miettimään tulevaisuuttamme. We undergo much education to help us become mature and functioning adult citizens. Me käymme läpi paljon opiskelua, jotta meistä voisi tulla aikuisia. So we can be independent. Jotta voisimme tulla itsenäisiksi. No longer dependent on our parents. Ei enää riippuvaisia vanhemmistamme. Just dependent on our bank account. Vain pankkitilistämme. The bank account becomes our new parent. Siitä tulee meidän uusi vanhempi. When our bank account is low, we have to work very hard to fill it up again and keep our money parent strong. Kun pankissa ei ole paljon rahaa, meidän pitää tehdä paljon työtä, jotta meidän vanhempi pankki olisi vahvempi. And sometimes we can feel proud, like I've done it. I am now an autonomous, independent person. Joskus voimme tuntea ylpeyttä. Nyt olen tehnyt sen. Olen hyvin itsenäinen ihminen. But the angels laugh because we're still dependent on a system of supply and demand and money. Mutta enkelit nauravat, koska olemme vielä riippuvaisia koko ekonomisesta systeemistä. We may convince ourselves that we're a free person. Voimme uskotella itsellemme, että olemme vapaita ihmisiä. But this free person still has lots of problems. Mutta tällä vapaalla ihmisellä on vielä paljon ongelmia. Psychological problems. Psykologisia ongelmia. Physical health problems. Fyysisiä terveysongelmia. And feeling kind of sad inside. Ja surullinen olo. Like there has to be more. Niin kuin olisi enemmän olemassa. There's more to life than just surviving and functioning. Enemmän elämässä kuin vain selviytyminen ja toimiminen. And we try to find happiness within our family, with friends, but there's still an emptiness there. Yritämme löytää onnellisuutta perheestämme, ystävistämme, mutta on vielä tyhjyys meidän sisällämme. Almost like an existential emptiness in our hearts. Ihan niin kuin eksistentiaalinen emptiness. Tyhjyys sydämessämme. That there's another purpose for us, but we haven't discovered it. Niin kuin olisi joku toinen tarkoitus meille, mutta emme ole vielä löytäneet sitä. And even the people that are successful in the world, they're famous and wealthy and intelligent, they're not really that happy either. Jopa ihmiset, jotka ovat menestyksekkäitä, kuuluisia, eivät hekään ole niin onnellisia oikeastaan. They have their deep issues that are still there as well. Heillä on myös heidän syvät asiat, jotka ovat vielä heissä läsnä. So what we are talking about here is becoming God dependent.
se mistä me puhumme tässä on tulla riippuvaiseksi Jumalasta. Yeah, spirit dependent. Tai hengestä. Where you don't try to make any decisions in your life without the Spirit's help. Jossa emme tee yhtään valintoja elämässämme ilman Pyhän Hengen apua. There's one part in A Course in Miracles. On yksi osa ihmeiden oppikurssissa. Where Jesus says, your one remaining problem. Missä Jeesus sanoo, sinun yksi jäljellä oleva ongelma. Is that you decide first and then ask. On se, että päätät ensin ja sitten pyydät. He said you need to ask first and then decide. Hän sanoi, että sinun pitää kysyä ensiksi ja sitten päättää. Yeah. Because he says that you still believe you can run some aspects of your life. Koska hän sanoi, että uskot vielä, että voit juosta joissakin asioissa elämässäsi. Almost like saying, God, you can run some aspects, but there's some that I'll take care of all by myself. Ihan niin kuin sanoisi, Jumala, sinä voit juosta osan elämästäni, mutta minä voin tehdä osan. But you never come back to true happiness and joy trying to manage some aspects by yourself. Mutta et koskaan tule takaisin onnellisuuteen, jos yrität tehdä jotakin ihan vain yksin. When I was much younger, I hated to travel. Kun olin paljon nuorempi, en pitänyt matkustamisesta yhtään. And I was very shy. Ja olin hyvin ujo. I was voted the most quiet young man in my high school graduating class. Olin kaikkeista hiljaisin valmistuttuani koulusta. And that was many years ago. Se oli monta vuotta sitten. And now I travel around to many, many countries. Nyt menen ympäri maailmaa. And speak to many groups. Ja puhun monelle, monille ryhmille. But this was not David's plan. Mutta tämä ei ollut Davidin suunnitelma. It's just I wanted to be happy. Se oli vain se, että tahdoin olla onnellinen. I wanted to let the Spirit lead my life in all ways. Tahdoin, että Pyhä Henki näyttää minulle tien aina. Where I would go, what I would do, everything about my life. Minne menisin, mitä tekisin, kaikkea elämässäni. And that's what I mean by being like a twig in the river. Sillä tarkoitin sitä, kun sanoin, että oksa joessa, virrassa. It doesn't matter where the Spirit sends me, I say yes before I am sent. Ei ole väliä, minne Pyhä Henki lähettää minut. Olen sanonut kyllä ennen kuin tämä tapahtuu. Instead of having a biological family, now I have a very, very big spiritual family. Sen sijaan biologisen perheen sijaan minulla on hyvin suuri henkinen perhe. That is very intimate and very, very loving. Joka on hyvin intiimi ja hyvin rakastava. I find that I get to be with people that live a life of integrity. Saan olla elää syvällisten ihmisten kanssa. People that are so trusting that they take time to pray. Ihmiset, jotka luottavat niin paljon, että he viettävät aikaa rukouksessa. Those that are so humble that they have a spaciousness in their life. He, jotka ovat niin nöyriä, joilla on tilavuutta elämässä. And I wouldn't trade this experience, this state of mind for anything else. Enkä vaihtaisi tätä kokemusta, tätä mielentilaa minkään kanssa. Because it's part of our destiny. Koska se on osa meidän kohtaloa. We were created to be happy. Meidät luotiin olemaan onnellisia. And when we surrender to the Spirit, we experience that happiness. Ja kun antaudumme Hengelle, koemme tämän onnellisuuden. I just don't even remember what it's like to complain. En edes muista, miltä tuntuu valittaa. Or to have an opinion. Tai siitä, että olisi jokin mielipide. Because it's so long ago, it is forgotten. Koska siitä on niin pitkä aika, että olen unohtanut.
And when people ask me, do you still have a bad day every once in a while? Ja kun ihmiset kysyvät, onko sinulla vielä huono päivä silloin tällöin? Say no, I've forgotten what a bad day is. Sanon, että olen unohtanut, että millainen on huono päivä. I can't even remember that anymore. En edes muista sellaista enää. Years ago I read a bumper sticker on a car. Vuosia sitten minulla oli auton puskurissa tarra. And it said, life's a bitch and then you die. Siinä luki, että ei se ollut Davidin autossa. Elämä on ranta ja sitten kuolet. I said beach. I forgot how to swear. Very good. Life's a beach. That's a new one. But then I saw another bumper sticker. Life is a joy, and then you ascend. Silloin näin uuden tarran. Elämä on iloa ja sen jälkeen ylösnouset. Yeah. And I said, yeah, yes, that's what's in my heart. Sanoin, että tämä on sydämessä. Yeah. So we would like to open it up to topics and questions. Avaisimme kohdan, jossa voimme voitte esittää kysymyksiä ja aiheita. Yeah. And we would love to apply what we're talking about to what your questions are about everyday experience. Mielellään käyttäisimme kaikkea tätä, mistä olemme puhuneet, näihin kysymyksiin tai aiheisiin, joista tahdotte puhua tai kysyä. It was just gratitude. I feel your love and your gratitude. Tunnen and, tämän kiitollisuuden ja rakkauden. Yeah. And these limiting beliefs cannot hold us back from this love. Ja nämä rajoittuneet uskomukset, cannot hold us back. Eivät voi pitää meitä pois tästä rakkaudesta. And that's why we talk so much about experiences, because the miracle is an experience. Siksi puhumme niin paljon kokemuksista. Ihme on kokemus. It's not a theology. Ei teologia. It's not something that's just a concept. Ei vain konsepti. And I have been so encouraged in my life. Olen saanut niin paljon luottamusta elämässäni. Because I'm finding so many witnesses to this experience. Koska olen tavannut niin paljon todistajia näissä kokemuksissa. Yeah. Many of them are very young people. Monet heistä ovat hyvin nuoria. Who don't seem to have learned this world very well. Jotka eivät tunnu ole oppineet tästä maailmasta tai tätä maailmaa kauhean hyvin. Yeah. And they don't fit in the world very well at all. He eivät sovi tähän maailmaan kovinkaan hyvin. There are teenagers that can't imagine fitting into the world like most adults have done. On paljon teini-ikäisiä, jotka eivät tunne sopivan maailman niin kuin heidän vanhemmat. And so oftentimes they are diagnosed or given medication because they don't fit in. Heillä annetaan usein jokin lääkinnällinen luokitus tai he saavat lääkkeitä, koska he eivät sopeudu. But just to have that recognition that you are worthy of this love and joy. Mutta vain saada sen tunnustus, että olet tämän rakkauden arvoinen. Gives you permission to jump in to the experience of sharing this love with everyone. Antaa luvan hypätä tähän rakkaudelliseen kokemukseen yhdessä muiden kanssa. A lot of people in our community are working on projects together where they're just joining together with their abilities and their skills. Monet meidän yhteisössä tekevät työtä projekteissa, jossa he vaan kokoontuvat yhdessä tekemällä töitä niillä lahjoilla, joita heillä on. Not to attain something or accumulate something.
Ei luodakseen jotain tiettyä. Not to possess something. Ei saadakseen jotain tiettyä omaisuutta. But to give it away. Mutta antaakseen tämän kaiken pois. I see that so clearly here in Finland. Näen tämän hyvin helposti täällä Suomessa. Where our hosts have very giving lives. They're just always in the giving mode. Missä olemme kokeneet, että and they will go out and travel, meet with people because of the inspiration. Missä olemme kokeneet, että täällä annetaan ja ihan vain inspiraatiosta kaikkelle mihin he menevät. And it's the same spirit, it's the same inspiration that has brought us here. Se on sama henki, sama inspiraatio, joka on tuonut meidät tänne. It's so important for us to be able to meet people like yourself and to join together in an experience. On tosi tärkeää meille tavata sinunlaisia ihmisiä ja jakaa tämä yhteinen kokemus. I remember when I decided to actually also live this way, just to want to experience divine providence. Muistan, kun päätin myös tulla tähän elämään ja kokea elämän tällaisena pyhänä ilmestyksenä. My mom told me that she said David can do it, but nobody else can. Hänen äitinsä sanoi, että David osaa sen, mutta kukaan muu ei osaa sitä. And she said maybe you should consider buying a life insurance first. Hän sanoi, että ehkä sinun pitää ostaa henkivakuutus. And then you can leave your job and go. Sitten voit jättää työsi ja lähteä. But I thought, well, the thing is, it's a transformation in mind. I want to be totally convinced that I'm sustained by the love of God. Mutta ajattelin, että tämä on mielenmuutos. Tahdon kokea sen, että pyhä henki ylläpitää minua. So I told her, I said, look, we don't have any reference point to know whether it's true or not at that point. Sanoin, että emme pysty todistamaan, mikä on totta tai ei totta tällä hetkellä. But let me be an experiment. I'm going to test it out. Mutta anna minun kokeilla tätä. Tämä on koe. I'm going to jump in. Minä hyppään. And now people say the same thing to me. You can do it, but nobody else can do it. Nyt muut sanovat samaa minusta. Sinä osaat sen, mutta kuka muu ei. That's a trick. Se on temppu. Don't believe that trick. Älkää uskoko sitä temppua. Yeah. Didn't you tell your mother one time, or didn't she say, are you a minister? Yeah. Yeah, like in order to live in a community, and there is official church that we set up so that we can go in and apply for religious visa to be together. My official title is a minister in the church. And my mother... Pastor. Niin, että virallisesti hän on pastori, koska hän on joutunut ostaa tällaisen, tai saamaan tällaisen visan, että hän voi pysyä Amerikassa, jotta hän voi olla siellä. Niin hän on pastori. So when I told my mom now I'm a minister for God, she just burst into laughter. Kun kerroin äidille, että olen Jumalan pastori, hän vain alkoi nauramaan. It's so far from where we came from. Se on niin pitkältä siitä, mistä minä olen kotoisin peräisin. Yeah. But this experience really showed me and everybody in my life, including my mom, that it is possible. Mutta tämä kokemus kertoi minulle sekä minun äidilleni, että tämä on mahdollista. It's not only possible, in actual fact everybody is living in divine providence. Eikä se ole vain mahdollista, kaikki elävät tällaisessa. But we don't have the vision to see that. Mutta meillä ei ole visiota nähdä. When we believe that we are self-autonomous, we have to be in control of our lives. We block the vision. When we believe we are in control of our lives. Kun uskomme, että kontrolloimme elämäämme. We block the vision that we're living in divine providence. Tukemme pyhän ilmestyksen. Kokemisen. So what is really happening when we trust? Mutta mitä silloin tapahtuu, kun todella luotamme? We start to see what is really going on. Alamme nähdä, mitä oikeasti tapahtuu. We start to see that we have always been sustained by God. Alamme nähdä, että Pyhä Henki on aina ylläpitänyt meitä. There's no real change or sacrifice. Ei ole mitään oikeata muutosta tai. But our mind is clear.
meidän mielemme on selvä. Selkeä. And it takes attention and practice. Vie paljon harjoitusta. Good question. Because part of the plan is to see where we're holding on to the world. Koska osa suunnitelmaa on nähdä, missä kohtaa pidämme kiinni maailmasta. For example, my biological father inherited a lot of money. Esimerkiksi minun isäni peri paljon rahaa. And because of tax reasons, he put it all in my name. Ja verotussyistä hän laittoi kaiken minun nimeeni. And I didn't like it when he was going to do that. Enkä pitänyt siitä, kun hän teki sen. But I saw the thought, maybe I'll get some someday. But you thought, maybe I'll get some someday. Mutta hän ajatteli, että saan ehkä jotain joku päivä. So a little compromise for future security. Eli pieni kompromissi tulevaisuutta varten. And then I was joining with David more about a year later. Sitten tapasin Davidin vuoden myöhemmin. And pulling my name off as executor of the will for my parents. Ja annoin vanhemmilleni tällaisen tittelin itsestäni kuin tahdon yritysjohtaja. of the will. Oh, the will. I thought of the will. I'm sorry. Exactly. Yeah, yeah. See, I forgot about that as well. Yeah. Okay. And elikkä perinnön johtaja. Because I was going to be living a life. Testamentin toimeenpanija. Mä en tiedä. Yes. Mä oon englantilainen muuten vähän. Opettelen tässä suomeen. Because my life was to be about sharing the message. Koska minun elämäni on viestin jakamista. And like Jesus said, let the dead bury the dead. Jeesus sanoi, antaa kuolleiden haudata kuolleet. I couldn't have my mission interrupted by going to handle affairs of the world or funerals. En voinut antaa minun tehtäväni olla häiritty sillä, että menisin hoitamaan näitä asioita. And while I was going around accepting $20 donations for gatherings, kun menin kokouksiin ja sain $20 lahjoituksia. I remembered I had this large amount of money that wasn't mine in a bank account. Muistin koko ajan, että minulla on tämä suuri määrä rahaa pankkitililläni, joka so ei minun. Him to remove my name from the account. Joten pyysin häntä siirtämään nimeni pois tililtä. And he said no. Ja hän sanoi ei. End of story. No, just good job. So I had to go up and actually tell him, well, I will refuse access to this account for you unless you remove my name. Minun piti mennä ja sanoa hänelle, että en suostu pitämään tätä tiliä, jollette. And my heart was pounding. Ja minun sydämeni sytki. When I went to do this. Kun tein tämän. Because I'd always been his son. Koska olin aina ollut hänen poikansa. And this was the end of being the son, the responsible. Ja tämä oli sen loppu, pojana olemisen loppu. And I did have to be very firm with him. As soon as I stopped his access to the account. Ja minun piti olla hyvin vahva hänen kanssaan ja heti kun sain tämän. He changed the name right away. Muutettua, niin hän siirsi nimen pois ja muutti sen. And I got out. Ja minä pääsin pois. Because for me it wasn't about the money or even the relationship with the biological father. Minulla se ei johtunut rahasta eikä edes suhteestani biologisen isäni. It was letting go of all ideas of future inheritance. Se oli kaiken tulevaisuuden perinnön päästäminen irti. Future help from people. Avusta, jonka saisin ihmisiltä tulevaisuudessa. And one more step in trusting that God will provide for me. I don't have to be a son of this world. Ja yksi askel vielä eteenpäin siinä, että Jumala auttaisi minua kaikessa. Of this world. Että minun ei tarvitse olla tämän maailman poika. Like Saint Francis said to his father. Niin kuin pyhä Franciscus sanoi hänen isälleen. There are no more sons. Ei ole enää poikia. No more fathers. Ei isiä. No more mothers. Ei enää äitejä. I give my life, my name back to you, dad. Annan nimeni takaisin sinulle, isä. And I accept my true father's inheritance. Ja otan vastaan oikean isäni perinnön. And he walked off naked to accept whatever was given. Ja hän käveli alastomana ottamaan vastaan juuri sen, mikä hänelle annettiin. Yes, when we think about
the love of a family in this world. Kun ajattelemme perheemme rakkautta tässä maailmassa. We could say that it is all we know because of the conditioning of the ego. Voisimme sanoa, että se on kaikki mitä tiedämme. Egon vuoksi. Yes. But this world and all of the roles and masks that we wear, mutta tämän maailman kaikki roolit ja naamiot, joita pidämme yllä, were made by the ego. Ovat egon tekemiä. God does not create the body. Jumala ei luo kehoa, ruumista. God did not create mothers and fathers, sisters and brothers. Jumala ei luonut isiä, äitejä, siskoja ja veliä. God creates in spirit. Jumala luo hengessä. So under the masks of this world, we are all the Christ. Kaikki naamiot maailmassa olemme Kristus. But we have forgotten this identity. Mutta olemme unohtaneet tämän identiteetin. So let's look at the concept of a mother or a father. Katsotaan konseptia äitiä ja isä. Because Jesus taught in the Bible. Koska Jeesus opetti Raamatussa. Who is my father, mother, sister, brother? Kuka on minun äiti, isä, sisko, veli? He that does the will of the Father in heaven is father, mother, sister, brother. He that does the will of the Father in heaven. Hän, joka tekee Pyhän Hengen tahdon mukaan. His father, mother, sister, on isä, veli, isä, äiti, sisko, veli. When we look at the concept of a mother or a father. Mutta katsomme konseptia äiti tai isä. How good is a good enough mother? Kuinka hyvä on tarpeeksi hyvä äiti? How good is a good enough father? Kuinka hyvä on tarpeeksi hyvä isä? These are ego ideals that it made up. Nämä ovat ego-ideaaleja. And we always feel unsure if we are good enough in the role. Ja olemme aina epävarmoja, olemmeko tarpeeksi ja hyviä rooleissamme. There is always guilt associated with the role. Tähän rooliin on siinä on aina mukana syyllisyyttä. And there is no guilt associated with the Christ. Ei ole olemassa syyllisyyttä, kun tulemme Kristukseen. And Jesus said, "Our kingdom is not of this world." Kun Jeesus sanoi, valtakuntamme ei ole tästä maailmasta. He wasn't talking about a place or something in the future. Hän ei puhunut paikasta tai jostakin tulevaisuudessa. He was talking about what is present now. Hän puhui siitä, mikä on läsnä nyt. And in order to experience this heaven, ja kokeakseen tämän taivaan, we have to be used by the Holy Spirit. Meidän pitää tulla Pyhän Hengen käytettäväksi. To release all the concepts that the ego made. Päästäkseen irti kaikista egon konsepteista. Persons are born in this world in a location. Henkilöitä syntyy tähän maailmaan tiettyihin paikkoihin. In a particular culture. Tiettyyn kulttuuriin. But in lesson 132 in A Course in Miracles. Opetus 132 ihmeiden oppikurssissa. Jesus says, when you came to this world, you brought the world with you. Jeesus sanoo, kun tulit tähän maailmaan, toit maailman mukanasi. You did not incarnate into this world. Et inkarnoitunut tähän maailmaan. You brought the whole world with you. Toit koko maailman mukanasi. The world wasn't here before you came. Maailma ei ollut täällä ennen tänne tuloasi. You imagined the whole thing. Kuvittelit koko asian. This relates to quantum physics. Tämä on kuin kvanttifysiikka. Which teaches there is no objective world apart from your consciousness. Joka opettaa, että ei ole objektiivista maailmaa oman tietoisuutesi lisäksi.
Everything you perceive in the world is the meaning that you gave to the world. Kaikki, jonka koet maailmassa, on tarkoitus siitä, mitä annoit maailmalle. And that is why you cannot be a victim of the world. Siksi et voi olla tämän maailman uhri. If you perceive that you are unfairly treated, jos koet, että sinua kohtaan ei käyttäydytä, tai että jos koet, että sinua kohtaan ei olla oikeudenmukaisia. That's the meaning that the ego gave to the world. Se on tarkoitus, jonka ego antoi maailmalle. But there is no unfair treatment in heaven. Mutta ei ole epäreilua kohtelua taivaassa. We're all is spirit. Me olemme kaikki hengessä. So when you take this Course in Miracles, kun otatte kurssin, tämän kurssin, ihmeiden oppikurssin, it will convince you that there is no world apart from your mind. Ymmärrät, ettei ole maailmaa sinun mielesi ulkopuolella. That the world is an exact reflection of the thoughts you hold in your mind. Maailma on tarkka heijaste niistä ajatuksista, jotka ovat mielessäsi. And so you won't try to hold on to an identity of the world. Joten et pyri pitämään kiinni identiteetistä maailmassa. You would rather be happy. Olet mieluummin onnellinen. Than understand the world. Kuin ymmärtää maailmaa. There is one point in the Course in Miracles. On yksi kohta ihmeiden oppikurssissa. Where Jesus says, this world is impossible. Jossa Jeesus sanoo, tämä maailma on mahdoton. It is an impossible situation. Mahdoton tilanne. He says, you can never find your identity in an impossible situation. Et voi koskaan löytää identiteettiäsi mahdottomassa tilanteesta. And that's why there's a frustration with trying to be good enough. Siksi on turhautuminen siitä, että pyrimme olemaan tarpeeksi hyviä. There is guilt and unworthiness under this striving to be good, to be better. On syyllisyyttä ja tunnetta siitä, että emme ole tarpeeksi, kun pyrimme olemaan parempia. God created you perfect. Jumala loi teidät täydelliseksi. And you can't really improve upon perfection. Eikä tätä täydellisyyttä voi parantaa. The ego made you a weak identity. Ego teki teistä heikon identiteetin. And therefore trying to improve this false identity is fruitless. Ja kun pyrkii parantamaan tätä identiteettiä, se on hedelmätöntä. Se ei tuota hedelmää. So at some point in my life I realized I had just learned this world. Jossakin kohtaa elämääni tajusin, että aloin oppia maailmasta. And it was like Jesus said, take my hand and we will unlearn it now. Ja se oli kuin Jeesus olisi ottanut käteen kiinni ja sanonut, että nyt me unohdetaan oppimamme. As you unlearn the world, you become truly humble. Kun unohdat nämä oppimiset, niin tulet todella nöyräksi. When you are humble, there is never a debate. Kun olet nöyrä, ei ole koskaan riitaa tai taistoa. There is never an argument. Ei ole koskaan riitaa. There is no conflict. Ei ole koskaan konfliktia. And this is where the mind comes to peace. Ja tässä pyhä tulee rauhaan. You don't want a life of fantasy anymore. Et tahdo elämää, joka on fantasiaa enää. You would rather have peace than fantasy. Valitset mieluummin rauhan kuin fantasian. So when I describe forgiveness, sometimes people say, forgiveness sounds very boring. Joten kun selvennän
anteeksiannosta, niin ihmiset usein sanovat, että se kuulostaa tylsältä. But this life of deep heart connections is far from boring. Mutta tämä elämä syvästä sydämen yhteydestä, se on hyvin pitkällä tylsyydestä. It is an adventure in joy. Se on seikkailu ilossa. Unending joy. Loputtomassa ilossa. Where you aren't afraid to meet your brothers and sisters. Jossa et pelkää kohdata veljesi ja siskojasi. You don't ever feel awkward or anxious. Et tunne koskaan itseäsi. You don't have to protect anything. Ei tarvitse suojella koskaan miltään. There's nothing to protect. Ei ole mitään, miltä suojella itseäsi. There's nothing to defend. Ei ole mitään, miltä puolustautua. And above all, there's nothing to possess. Ja kaiken lisäksi ei ole mitään, mitä omistaa. Love does not possess. Rakkaus ei omista. You'd be surprised how happy you feel when you have no possessions. Olisitte yllättyneitä siitä, miltä tuntuu, kun ei tunne omistusta. When you have no possessions, no one can steal anything from you. Kun ei ole omaisuutta, kukaan ei voi varastaa sinulta mitään. You see how that works? Ymmärrättekö, miten tämä toimii? Stealing becomes impossible. Varastaminen on mahdotonta. One time I had a stamp collection and a coin collection back at home in Canada. Kerran minulla oli postimerkki ja kolikko kokoelma Kanadassa. And I did not want to fly home to sell it. Enkä tahtonut mennä kotiin myydäkseni sitä. But there were some funds there available to be used by the spirit. Mutta siellä oli funds. Money. Yes. Siellä in the stamp collection. Niin, rahallista arvoa oli olemassa kotona. So I prayed to the spirit, can you help me with this? Joten rukoilin henkeä, voitko auttaa minua tässä? The next day my brother called. Seuraavana päivänä veljeni soitti. Somebody broke in and stole everything. Joku murtautui kotiin ja varasti kaiken. I thought, that's not what I was thinking. Ajattelin, että ei se ole se, mitä ajattelin. But about a month later, mutta kuukautta myöhemmin, I got a credit card statement. Minulle tuli pankkikortti lasku. And very near the day that everything had gotten stolen. Ja samana päivänä, kun kaikki oli varastettu. There was a $2,500 deposit into my credit card. Minun pankkitilleni oltiin laitettu $2,500. That I had canceled 10 years ago. I canceled the card 10 years ago. Ja olin poistanut tämän kortin toiminnasta 10 vuotta sitten. So I called the credit card company and said, is this a mistake? It's $2,500 free. Soitin pankkikorttiyritykselle, kysyin, onko tämä joku virhe, että they were very firm with me. They said, sir, take this money out. We want to close your account. He sanoivat tosi vahvasti, että ota tämä raha, me haluamme sulkea tämän tilin. And I accepted it. Otin tämän vastaan. All of a sudden it flashed through my mind that somehow the spirit had put it in there by stealing my stuff. Yhtäkkiä minulle tuli mieleeni, että henki oli laittanut rahan tilille, niin koska oli varastanut postimerkkini. Basically convincing me that there is no stealing. Eli todellisuudessa ei ole varastamista. I'll call it false responsibility. Paljon syyllisyydestä ja pelosta, joka tulee. A lot of fear and the guilt that comes into the awareness comes from false responsibility. Pelosta ja syyllisyydestä, joka tulee tietoisuudesta. Tietoisuuteen johtuu. Yeah, it's like an interconnected web of guilt in the mind. On kuin syyllisyyden verkko mielessä. And I was astonished in A Course in Miracles to read. Olin ihmeissäni ihmeiden oppikurssissa, kun luin.
that there is only one responsibility. On vain yksi vastuu. And that Jesus accepted that one true responsibility. Jeesus otti vastaan yhden todellisen vastuun. Which he calls atonement. Jota hän kutsuu oikeaksi tekemiseksi, oikein tekemiseksi. It's a correction in the mind. Mielessä tämän oikeaksi tekemiseksi. So when you follow the Holy Spirit, you will unwind from all false sense of responsibility. Kun seuraa Pyhää Henkeä, poistaa kaiken tarpeettoman vastuun. And these are all these associations with being responsible for people, even family members. Tämä liittyy myös siihen kaikkiin näihin vastuisiin, että tunnemme olevan vastuussa perheen jäsenistä. And training the mind to see that you are always responsible for your state of mind. Ja harjoitella mielessämme, että olemme aina vastuussa meidän mielen tilastamme. And just like a manager in this world learns to delegate duties and responsibilities to people. Ja ihan niin kuin manageri oppii tässä maailmassa antamaan tehtäviä eri ihmisille. It's like you learn to trust the Spirit to handle all aspects of your perception of the world. On kuin oppisi Pyhältä Hengeltä, miten toimia kaikissa tilanteissa maailmassa. And so in our lives we have had to go through this process of just praying and asking us, really asking to be shown what is it that we need to do to fulfill our part. Meidän elämässä olemme oppineet rukoilemaan ja kuuntelemaan, mitä se on, mitä meidän pitää tehdä, jotta teemme meidän osamme. So what you are describing involves a strain only because of protectionism. Se mistä kerrot, kertoo vain vastarinnasta tai murheesta siitä, mitä yrität suojella. Protecting someone from being harmed. Suojella sitä, että joku loukkaantuu. Or taken advantage of. Tai jos joitakin käytetään hyväksi. Or mistreated in some way. Jolle tehdään jotain pahaa. And so this relates to Jason's story about being taken off of being the executor of the will. Tämä on niin kuin Jasonin tarina siitä, että hän tahtoi pois testamentin toimeenpanijasta roolista. I remember you got the word right. Yeah. And so your role then becomes forgiveness. Joten sinun roolisi muuttuu anteeksiantajaksi. It's letting go of the responsibilities of the world to accept your responsibility for forgiveness. Päästä irti maailman tapahtumien vastuusta, jotta voi ottaa vastaan anteeksiannon. You always feel a deep sense of peace when you allow this. Tuntee aina syvän rauhan, kun antaa tämän tapahtua. Sometimes when I'm talking to parents and they have guilt around their children. Joskus kun keskustelen vanhempien kanssa ja he tuntevat syyllisyyttä liittyen lapsiin. Whether the children are small children or grown children, oli he sitten pieniä lapsia tai aikuisempia, they realize that the solution is to give their children over to the Holy Spirit. He ymmärtävät, että vastaus on se, että antaa omat lapsensa Pyhälle Hengelle. Say, I am not responsible for their well-being. I give them over to you. Sano, että en ole vastuussa heidän hyvinvoinnista. Annan heidät sinulle. And this ends the false sense of dependency. Ja tämä päättää tämän
virheellisen riippuvuuden tunteen. Of persons depending on persons. Jotta ihmiset ovat riippuvaisia toisistaan. There's always guilt when persons are depending on persons. On aina syyllisyyttä olemassa, kun ihminen tuntee riippuvaisuutta toista ihmistä kohtaan. And they are amazed when they do this because the reflection comes back of lightness and happiness. He ovat ihmeissään, kun he tekevät tämän, koska vastaan tulee sen jälkeen iloa ja valoa. So the best way for you to tell that you are listening to the Holy Spirit is a sense of peace and lightness in your heart. Joten paras tapa tuntea sen, kuunteletteko Pyhää Henkeä, on rauhan ja kevyyden tunne sydämessä. And whenever you feel a heaviness or a burden, ja kun ikinä tunnet raskautta tai taakkaa, it is because you have failed to give over something to the Holy Spirit. On koska et ole pystynyt antamaan jotakin Pyhän Hengen. And you are putting it back on you personally. Ja annat sen omaksi vastuuksesi jälleen.